Sirkka-Liisa. No se on Niemisen Jaska tässä, hyvää päivää. Päivää. Kuulkaas, neiti. Meillä on tässä ylittämätön lehtitarjous ainoastaan teille. Jos tilaat nyt heti Erämies ja aseet, Automotorsport Plus ja Maailman tekniikkalehdet, saat Bittimikrolehden vuosikerran kaupan päälle. Hinta on 2,99 per vuosi. Eli pannaanko paketti tulemaan? No, paat tulee. Kyllähän se postipoika tässä aina välillä on käynyt ja kahviakin. Hyvä. Sitten meillä on vielä lisää tarjouksia. Sitten vain 2,99. Otat. No nyt se katkeski. If you are planning to see your grandmother ever again, we have an advice for you. Be quick. Revenge of the Earthquake. Coming soon.